Tervepä vaan kaikille ja täällä on ilmeisesti käynyt joku kolari. Näyttäis olla mopoauto vähän solmussa. Tässä on risteys. Miten on mennyt kippu vähän solmuun? Ilmeisesti eilen käynyt kolari tässä. Olisiko tää mopoauto tullut kolmion takaa tai jotain? On toi etunurkka aika pahasti solmussa. Yksi kaveri vaan vinkkasi, että tässä oli käynyt jotain, mutta en tiedä enempää siitä sitten, että aika hurjan näköinen vaan tommonen mopoauto, kun se menee aika tehokkaasti kasaa. Akku näemmä irti ja varmaan toi lokasuoja vähän hajonnut. Onko toi lasikuituu vai mitä toi on? Ja mä luulen, että toi pyörän kulman suuntaus on ehkä mennyt vähän pieleen. Onneksi tässä on 30 nopeusrajoitus käsittääkseni, niin ei voi kovin pahasti käydä, mutta on se nyt hieman solmussa toi auto ainakin, jos ei muuta. No, ei voi mitään, jatketaan matkaa. Kyllä kannattaa täällä taajemmassakin noudattaa niitä nopeusrajoituksia, että toi mopoauto oli hyvä esimerkki, että kyllä täällä niitä onnettomuuksia käy. Mutta ilmeisesti tuossa ei joko ollut turvatyynyä, tai ne ei ollut sitten lauennut, mutta näytti toi ohjaamo aika lailla ehjältä, eli todennäköisesti siellä on kuski varmaan ihan kondiksessa ollut, toivottavasti. Et mopoautoja saa aina uusia, mutta on se sitten tosi ikävää, jos syntyy henkilövahinkoja. Juu, siinä oli kolaroitu mopoauto. Lyhyt pätkä tällä kertaa.